kovettuja rallycross-kuljettaja sitten matkaan. Harju lähtee kyllä menee kärkeen menee ykkösrivistä, ykkösuudusta menee ykköspaikalle ja Rakkalainen menee saman tien tuonne lisälenkille. Harju, Haapamäki, Ylitalo, Rajala, Kuhanen ja sitten Rakkolainen ja pojat pääsevät nyt oikein sitten viimeisen päälle fiilistelemään. Ja Jonttu Rajala on tuossa nelospaikalla, Antti Harju, Jokkis Fiatilla ykköspaikalla. Nyt vähän pompottaa siinä, huomataan tämä alustojen ero. Nyt nähdään, kun mennään tuohon suoralle, että mikä on Harjun vastaus sitten Haapamäelle, tai Haapamäen vastaus Harjulle heittämällä ohi. Mikä on tuossa suoralla? Harju katsottiin Joo, siinä hyvin Harju kyllä kampoihin pistää, mutta näkee kyllä tuon alustaeron näissä mutkissa ja muuta. Ja sitten tietenkin renkaat. Harjulla oli tossa ihan jokkissäännön mukaiset renkaat, ne ei todellakaan pidä niin hyvin kuin nämä slicksit, että tosin slicksit voisi olla vähän liian pitävät tälle Harju alustalle tällä hetkellä. Niin, ehkäpä, mutta todella upeasti Harju siellä taistelee. Ja nyt menee sitten Joni-Pekka Rajala siinä ajaa ohi. Oho, Haapamäki tekee pienen korjausliikkeen. Todella upea nähdä myös Kiitikko sitten isolla tai tehokkaalla Jokkis Volvo. Siinä on kulkuja siis taas suorana ihan eri tavalla nimenomaan kuin tämmöisessä yksikutoisessa Fiatissa. Kyllähän täytyy nostaa silleen, jos ajatellaan sääntöjä yleisölle, jotka olette varmasti käynyt, niin Antin autossa on 1,6-litrainen moottori yhdellä kaasuttajalla verrattuna sitten isoihin 2-litrasiin tai vielä isompiin moottoreihin, missä on läppärungot ja tuplakaasuttimet. Ja Heikka Haapamäki, joo, ja siitä Haapamäki ottaa voiton sitten Kuhanen on kakkonen, Rakkalainen, Ylitalo, Rajala. Ei se Antti kuitenkaan jäänyt, kyllä se maaliin vapassa paketissa tuli. Kyllä, ja vielä kerran Tonitse ja Antti näkin pari Tonit sitten sinne. Niin, sitä on vielä sanonut, mutta älä kaada ajo.